Jes. Jatkuvana vaan. Pyri siihen, tanko ei pysähdy missään vaiheessa. Tee nyt se yksi hyvä sarja. Silleen, että syke nousee. Jes. Just. Ripeästi, mut hallitusti. Pyri pääsemään niin helpolla vaivalla kuin mahdollista. Se on se tavoite. Ja silloin sä tarvitset sitä roppaa siihen, koko roppaa. Riitti. Jalkaprässi. Huomaa, polvet menee omia kainaloita kohti. Polvien takia. Hyvä, kiitos. Ja muista, vartalo niin pystyssä kuin mahdollista. Hyvä, riitti. Kantapää pakaran kautta. Ja tässä on se niin vähän välipysähdys. Räjähtävästi eteen ylös. Voimakkaasti eteen. Men nopeasti eteen. Yes. Hyvä, riitti. Joo, just. Pidä kädet suorana koko ajan. Mut sit laske kulma, just siellä. Sofia näyttää kevyemmän version, enemmän etuviistoa. Sit näytä tiukempi suoraan ylös. Lähtöös, kun pidä vaan kädet koko ajan. Joo, ihan suorana, just näin. Ja jarruttain alas, nautiskele vähän, hyvä. Ja siinä. Puolilinkkari. Koita ottaa tempoa vähän lisää. Tää saa olla semmonen. Hyvä. Yes, hyvä.